Tiedättekö te mikä päivä tänään on? Tänään on Tradesoftin unboxausta. Otan tosta teipit pois. Eli moro moro vaan kaikille. Se on ämmät sulle ja tänään meillä on Tradesoftin unboxausta. Tässä on kiltti, katsotaan. Joo. Sitten. Laittakaa kommenttiin, mitä te veikkaatte, että täällä on. Koska täällä on Samula-lehteä, Saloma-lehteä. Täällä on Gearboxen rasvaa. Toi menee NS-kapi. Menee yhdelle tyypille. Tässä on tämmöistä toistenlaista rasvaa myös. Sitten mun jutut. Mikä? Kattokaa. Noin paljon hoppikomi. Pesara laulaksi. Noin paljon hoppikomi. Maksu 25 €. Niin että ole paljon. Sitten. M130 jousissa vesuri. Päästään vihdoinkin virittelemään sitä. Ja sitten Köt 033 bio. Ja sitten tuommoitteita analehtiä. Vihdoinkin mä saan viritettyä tän tästä näin. Koska nyt tää on tämmönen tosi kevyt. Tämmönen ruikkeli. Ei tää oikeesti sun lelu. Tää laitetaan sinne ja sit pidetään hoppikumi, niin sitten kuule näillä kuulilla lähtee muuten pikkasen hyvin. Joo, eli se oli ämmät sulle. Muistakaa tykätä, kommentoida, tilata kanavaa. Pistäkää, haluatteko te lisää näitä ihmeen unbox-videoita, onko nää kivoja? Joo, eli mitäs muita hörpötyksiä nähdään videoissa. Moikka! Moi!